tollaset mannermaiset tuulaset puhaltelee meidän alkoholikulttuuriimme. Nyt minä, Eugen ynnä tää Ruben luomme katsauksen uutuuksiin ja täytämme tollasen tavallisen ihmisen baarikaapin. Toi on hyvä. No toikin on aika hyvä. Tois on tämmönen värisuora ja toi on aika hyvin tosta huppuheilua aika rivakasti. Esim. Kun on kipannut tota. Ja nyt toi Ruben luo tollasen pikaisen katsauksen uutuusviineihin. Joo, nekin on hyviä. Voinko vetää? Tänään me tässä viinaruudussa vedetään tämän kaverin kanssa huppuhimmeeksi ja yritetään löytää toi elämän tarkoitus. Etsitään Neil Hardwickia. Neil, where are you? Hello. Hardwick's in the mood.